Tässähän meillä nyt on 2 haarukkaa ja sinappipurkki. Mutta näillähän nyt ei vielä nälkällä. Kello sattuu olemaan sen verran paljon, että nyt pitää olla hiljaa, ettei perhe herää sisään. Panemme haarukat tähän pöydälle. Tässä. Miten päätapahtumaa meillä tapahtuu tässä rillin ääressä. Tässä on mustanahjon naaka. Onko se metsästyksen tulos? Pilaalle meni tämäkin. Niin se ei ollut neekerinä. Mutta Afrikasta kuitenkin. Eihän Afrikassa on neikereitä kyllä. Nahkoja löytyy kyllä. Se on elämää tietenkin sillä rajan takanakin, sillä Afrikassa. Keski-Afrikassa on. Pare poikki niitä uusista kuin Se on vaan elämä, ei sen kummempaa. Pakko grillata. Ei mitään. Kato noita nahkakauppia tässä saatana. Se vituttaa katsella kyllä välillä. Siellähän leimahti tulet oikein. Mikä juhlapäivä nyt on, kun tulet leimahti? Siis tässähän niinku se itse päätuote. Josta ehkä meidän kummankin mahat täyttyy. Niin voi olla. Mutta kun tämä koko juttu meni nyt pilalle, kun mä alkoin naurattamaan. Mä oon yrittänyt karpata. Siis, tämä on se kokkikoulu edelleen. Niin sä et oo kuitenkaan vaikka karppat, niin Hannu Karpo kuitenkaan. Ei. Aika paljon samannäköinen on. No niin, tämä pannaan rilliin. Pannaan sitten, ei sitä tällä voi. Vaikka on samannäköinen nimi vähän, no sillä lailla erinäköinen kyllä. Kannu Harpo. Hyvän näköinen tuote tämä on. Se on monesti vaan vittumainen sillä, jos menee mahaan sekas. Joutuu käymään paskalla pitkin, hartaasti. Tähän saattaa olla joku lastenveli vielä. No, totta, ei se mitään rumaa. Jos paskat menee housuun, niin minkä sille teet? Totta se on. Saatana. Ja jatkuu huomenna. Härkki nuo häiriköt koko ajan niskassa.